Jaha. Olisiko se Riiteerau sitten? Kyllähän se on Riiteerau. A retail, a raua. Aua. Älkää edes kysy. Oo, pitäis mennä alaspäin. Niinku nämä pojat. Itse asiassa. Olen miettinyt, eikö millään tallella ollut mukaan asetta, mutta... Toi pisla ei oo itse asiassa edes mikään huono asia. Come on, mä joudun lataa joka vehje. Ei. Nyt tässä pääsee pakoon. Se on nimittäin ihan heikko. Tossa se tais mennä. Ei, kun tässä joku mestari ollaan. Sehän meni itse asiassa ihan hyvin. Katohan poika. Kyllä täällä vielä joku on. Esimerkiksi tässä kämpässä. Se on oikein puuha. Saanen kyseenalaista, että mitä mestari puuhasi. Siellä. I see you. Tu
Do you see or hear me? I guess not. Ilmassi. Mihin? Hitsi, sä oot kaukana. Sä oot poika kaukana. Ihmeen hyvin se muhun osu sieltä kyllä. Well, hello, my love. Okei, siinä se on. Itse mestari. Mä en ihan oikeesti, mä en edes tiedä. Onko täällä joku? Ei ollut ketään. Siellä menee. Oh please, olis nyt saanut osu. Siellä oli lissä. Missä se oli joka ampu? Toivottavasti mä näin, että tossa meni se yksi äijä, mutta missä se oli joka ampu? That I don't know. Ei, nyt mun tappos tiilattiin taas. Olikohan nää ne sankarit, joita mä kutittelin? Ei, tää on niin sketchi. Oh shit.
Taisi olla Kasperin loppu. Okei. Se on tässä jossain, se ei. Oho. Let's go, boys! Huhhuh. Oli sen verran tykähdyttävä, sykähdyttävä loppu, että... Ah. Ei pystynyt edes puhumaan. Huhhuh, let's go. Ei mitään. Toivottavasti nautit tästä videosta. Niin kuin aina, ja me nähdään seuraavan parissa. Meikäläisen puolesta oikein mahtavaa päivänjatkoa. Morjesta. Moi.